uutisia Pielisen metallista näin viikonloppuna. Tässä meidän tilan Katin kanssa tarkastetaan uutta paalivaunua. Kissa onkin keksinyt oman tehtävänsä tuolla alustan tarkistuksessa. Kyseessä on paalivaunu PM10 pyörenkaalla. Varustelluun malli. Uutena liinojen säilytystä varten on tämmönen kuljetuslaatikko. Takaossa on suunniteltu. Sinne saa mukavasti sujautettua liinat, eivät ole tuolla traktoriohjaamo lattialla. Viisataset renkaat, vyörenkaat, nopeen ajuun, LED-valot on ja oikein hyvällä tuurilla kissa kaupan päälle siitä sitten. Tämä varustelumalli on myyty asiakkaalle. No, ottaa tuossa ensi viikolla. Näitä tehdään tilauksia mukaan. Pielisen metallista, Kari.